On hienoa tulla tähän appiukko Aulis Lehdon tekemän kauniin kappaleen jälkeen. Pyydämme rukouksiin siunausta tähän sanan hetkeen. Herra, kiitos, että saamme hetkeksi hiljentyä sinun sanasi ääreen. Sinä olet elävä Jumala ja pyydän, että sinä Pyhän Henkesi kautta puhuisit meille. Anna meille avoin sydän ja avoin mieli. Anna sinun henkesi opettajaksemme, opettamaan, neuvomaan ja ohjaamaan meitä. Auta, että muistaisimme ne asiat, mitkä ovat tärkeitä, ja voisimme unohtaa ne, mitkä eivät ole niin tärkeitä. Jeesuksen nimessä. Aamen. No niin, oikein hyvää itsenäisyyspäivää teille kaikille siellä kodeissa tai missä kuljettekin ja myös teille täällä paikan päällä. Näin itsenäisyyspäivän kunniaksi haluan puhua tänään sankaruudesta. Jumalan sankaruudesta ja Jumalan sotasankaruudesta. Itsenäinen Suomi täyttää tänään 103 vuotta. Sitä on syytä juhlia. Mutta se ei kuitenkaan tarkoita sitä, että me suomalaiset olisimme vain 103 vuotta vanha etninen kansakunta, vaan onhan meillä pitkä historia tuhansien vuosien takaa. Me olemme pärjänneet Ruotsin kuningaskunnan alaisena ja Venäjän suurvallan alaisena. Me olemme kokeneet ne kuuluisat hyvät kreivin ajat ja olemme menneet läpi pikkuvihan ja isovihankin. Me suomalaiset tiedämme, mitä tarkoittaa suuret nälkävuodet, kun silloin lähes 10% suomalaisista menehtyi nälkään ja aliravitsemukseen, eli noin 200 000 ihmistä. Eivätkä tämmöiset nykyiset pandemiatkaan ole meille suomalaisille vieraita, koska vuonna 1918-20 riehunut espanjalaistauti, siihen kuoli Suomessakin, ajatelkaa, noin 20 000 ihmistä. Vuonna 1877 koko Lahden kylä tuhoutui tulipalossa, mutta me rakensimme sen uudelleen ja täällä me vielä olemme. Kiitämme itsenäisyydestämme ensisijaisesti Jumalaa tänä päivänä. Kiitämme myös menneitä sukupolvia, sekä miehiä että naisia, heidän uhrauksistaan itsenäisyytemme säilyttämisen puolesta. Monet taistelivat antaen parhaat vuotensa, jotkut jopa sen kaikkein kalleimpansa, isänmaamme puolustamiseen. Tänään me saamme olla hyvinvoiva ja menestynyt kansakunta. Kun ajattelen meidän suomalaisten luonnetta, niin mielestäni nämä ankarat luonnonolosuhteet ja sitten koetut koettelemukset, ne ovat tehneet meistä sitkeitä. Ja sitten kun me on eletty vuosia, vuosisatoja toisen vallan alla ja käyty läpi nämä sodat, niin mielestäni se on tehnyt meistä myöskin tietyllä tavalla, kauniilla tavalla nöyrä kansa. Ei ihme, että YK:n onnellisuusraportti, siitä kävi ilmi, että Suomi on jo 3. kertaa peräkkäin luokiteltu maailman onnellisimmaksi maaksi. Onnittelen sinua, hyvä suomalainen. Viime viikolla kansakuntamme historiassa jäi taakse yksi aikakausi. Suomen viimeinen elossa ollut Mannerheim-ristin ritari Tuomas Gerd siunattiin haudanlepoon 98 vuoden iässä. Tämä Mannerheimin risti ritariksi nimitettiin jatkosodassa ja heti sen jälkeen yhteensä 191 sotilasta tai henkilöä, joiden nähtiin ansioituneen sodissa. He olivat nimitys aikanaansa suurimmaksi osaksi melko nuoria ihmisiä, heidän keski-ikänsä oli 32 vuotta. Lähes puolet näistä ritareista oli lähtöisin maatiloilta. Tässä merkissä oli erikoista se, että se voitiin myöntää sekä kenraalille että sitten ihan tavalliselle sotamiehellekin. Tasavallan presidentti puhui Tuomas Gerdin hautajaisissa sanoen näin: "Meillä on tahtoa puolustaa arvojamme ja maatamme.
Tästä kaikesta ritaria Tuomas Gerd me kiitämme. Me kunnioitamme ja me muistamme. Itse en ole mikään sotaa ihannoiva persoona, päinvastoin. Ajattelen, että sota on yksi ihmiskunnan vihoviimeisiä vitsauksia. Mutta itsenäisyyspäivä tuo meillä monilla mieleen sotatantereet. Myös minä haluan tänään puhua uskovan ihmisen sotatantereista. Haluan puhua siitä jalosta uskon taistelusta, johon Jumala on kutsunut meidät kaikki, niin miehet kuin naisetkin. Paavali kirjoitti ensimmäinen kirje Timoteukselle luku 1 jakeessa 18. Tämän käskyn minä annan sinulle, poikani Timoteus, aikaisempien sinusta lausuttujen profetioiden mukaisesti, että niiden nojalla taistelisit jalon taistelun. Paavali kuvasi hengellistä elämää ja omaa palvelutehtäväänsä taistelun termein. Hän koki sen taisteluna. Hän kirjoitti 2. Korintolaiskirje 7 ja 5. Makedoniaan tultuammekaan emme saaneet rauhaa, vaan olimme kaikin tavoin ahdistettuja, ulkoapäin taisteluja, sisältäpäin pelkoa. Ja 1. Tessalonikaiskirje 2 ja 2. Vaikka olimme aiemmin Filippissä kärsineet ja meitä oli siellä pahoinpidelty, niin kuin tiedätte, meillä oli kuitenkin Jumalassamme rohkeutta puhua teille Jumalan evankeliumia ankaran taistelun keskuudessa tai keskellä. Paavalin taisteluun kuuluivat sekä sisäiset taistelut ja pelot, että myös fyysiset ja ulkoiset taistelut. Myös meidät on uskovina kutsuttu taistelemaan. Olemme sodassa syntiä ja paholaisen valtaa vastaan. Meillä ei ole mitään taistelua ketään ihmistä vastaan, vaan Raamatun mukaan pimeyden henkivaltoja vastaan. Me taistelemme hyvyyden puolesta, me taistelemme sisäisen puhtauden puolesta. Meidän taistelumme kuuluu myös haaste viedä Jumalan sana eteenpäin kaikille ihmisille ja kaikille kansoille. Tämä tehtävä ei suinkaan ole helppo, ja vastustajia on paljon. Mutta me emme taistele omassa voimassamme, vaan me taistelemme Jumalan voimassa. Niin kuin Paavali kirjoitti, me osoitamme olevamme Jumalan palvelijoita. Ja sitten hän luettelee. Totuuden sanassa ja Jumalan voimassa. Vanhurskauden aseet oikeassa ja vasemmassa kädessä. Ja vielä hän kirjoittaa sota-aseista 2. Korintolaiskirje 10 jakeessa 4. Sillä meidän sota-aseemme eivät ole lihallisia, vaan ne ovat voimallisia Jumalan avulla kukistamaan linnoituksia. Me hajoitamme maahan järjen päätelmät. Ja vielä opetetaan siellä Efesolaiskirjeessä, että meidän tulee pukea yllemme Jumalan koko sota-asu, voidaksemme taistella ja pysyäksemme taistelun jälkeen pystyssä. Tämä taistelu on siinä mielessä erikoinen taistelu, että me tiedämme jo etukäteen, että Jumala tulee voittamaan sen taistelun. Hän tulee voittamaan yksinkertaisesti siitä syystä, koska hän on Jumala. Ja nyt jokainen, joka pysyy Jumalan puolella, tulee myös voittamaan yhdessä hänen kanssaan. Niinpä, jos Jumala on meidän puolellamme, kuka voi olla meitä vastaan? Mutta meidän taistelumme liittyykin siihen, että pysymmekö me voittajan puolella koko elämämme ajan. Kokemamme taistelu on todellinen ja se on ankara. Pelissä on meidän elämämme ja koko iankaikkinen elämämme. Me emme vielä lopullisesti tiedä, miten meidän käy, emmekä tiedä, miten meidän lapsiemme käy, meidän sisariemme ja veljemme. Tämä on todellinen taistelu. Miten käy Suomen? Miten käy kotikaupunkimme Lahden? Näiden taisteluiden lopputulos riippuu omalta osaltaan, myös meidän panoksestamme, meidän taistelustamme. Jos turvaamme Jumalaan ja olemme hänestä riippuvaisia, me voitamme yhdessä hänen kanssaan. Mutta jos yritämme omin voimin taistella, voimamme
loppuvat kesken ennemmin tai myöhemmin. Meidän panoksemme on kytkeytynyt Jumalan voittoon ja Jumalan panokseen. Siihen, kun me kytkeydymme, me voitamme. Itsenäisyyspäivänä muistellaan entisiä sotasankareita. Mutta samanaikaisesti koen, että Jumala haluaa nostaa uusia sotasankareita tähän aikaan. Tällä hetkellä ei tarvita lisää Mannerheimin ristin sotureita, vaan nyt tarvitaan Jeesuksen ristin sotureita. Uskon, että Herra haluaa nostaa juuri tässä ajassa, jossa me elämme, ja juuri tässä taistelussa, jota nyt käymme, uusia sotureita hänen taisteluunsa. Nehemia kehoitti kansansa taistelemaan perheiden ja kansan puolesta. Nehemian kirjan luvussa 4 jakeessa 8. Älkää pelätkö vihollisia. Muistakaa Herraa, joka on suuri ja pelättävä. Taistelkaa veljenne, poikienne ja tyttärienne, vaimojenne ja kotienne puolesta. Ja he taistelivat. He rakensivat muuria, vaikka vastustus oli ankaraa. Raamattu kertoo, kuinka he tekivät työtä. Vain toisella kädellä tehtiin työtä, koska toisessa kädessä heillä piti olla ase vihollisen varalta. Ja oli käsketty myös, että miekka piti olla vyöllä koko ajan työtä tehdessä. Uusi testamentti kertoo, että myös Jumalan sota-asuun kuuluu miekka. Ja tuo miekka on Jumalan sana. Kun me turvaudumme Jumalan sanaan ja Jeesuksen ristintyöhön, me tulemme voittamaan 100% varmuudella. Rakas seurakuntalainen, sisar tai veli, haluatko sinä olla Jumalan sankari? Se on mahdollista meille jokaiselle, näin mä uskon, kun me annamme vain itsemme Jumalan käyttöön. Jumala voi käyttää sinua tämän sodan keskellä, jossa nyt olemme, tuomaan merkittävän voiton hänen valtakuntaansa. Jumala on päättänyt käyttää ihmisiä, tavallisia ihmisiä. Sinusta voi tulla se todistaja, joka sinun todistuksesi kautta voit johdattaa ihmisen tai useammankin ihmisen Jumalan ikuiseen valtakuntaan. Tai sinä voit olla se, joka lääkitsee ja hoitaa haavoittuneen sisaren ja tuo hänet takaisin turvallisesti seurakuntakotiin. Saatat itsekin olla juuri nyt sairasvuoteella. Kertoaksesi toisille siitä lääkäristä, joka pystyy parantamaan myös sielun haavat Jeesuksesta. Tai sinut saatetaan lähettää sinne kauas, kaukopartioon vihollisen selustaan. Sinulla voi olla merkittävä tehtävä tuodaksesi kokonainen kansakunta Jumalan valtakuntaan. Kuuletko tämän ajan keskellä Jumalan kutsuvan sinua taisteluun omalla kohdallasi? Jumala kutsuu sinua, koska hän tarvitsee sinua. Ei hän huvikseen kutsu. Hän tarvitsee sinua ja minua. Kun Jesaja pääsi kokemaan Herran läsnäoloa, hän myös kuuli Jumalan äänen. Ja Jumalan ääni kysyi Jesajan kirjan 6, jakeessa 8. Kenet minä lähetän? Kuka menee meidän puolestamme? Vaikka Jesaja tunsi oman syntisyytensä, hän vastasi, tässä minä olen, lähetä minut. Jos sinä kuulet tänään Herran äänen tai näinä aikoina ja näinä päivinä, jos Jumala kutsuu sinua, niin vastaa hänelle yksinkertaisesti, tässä minä olen, lähetä minut. Mainitsen vielä muutaman asian Tuomas Gerdistä. Hän oli luonteeltaan hyvin vaatimaton ihminen. Ja siellä sodassa taistellessaan ei hän tiennyt välttämättä tekevänsä suuria urotekoja. Hän vain taisteli ja teki niitä tekoja, joita hänen kuuluikin tehdä siellä sotarintamassa. Ja sitten kun häntä haastateltiin, hän vain sanoi, että hän oli aivan tavallinen sotilas, niin kuin muutkin siellä olleet. Mutta mikä tärkeintä, hän antoi itsensä isänmaan puolustamiseen ja taistelemiseen. Hänet huomattiin, hänen tekonsa nähtiin ja ne palkittiin. Myös meidän tekomme tässä ajassa saattavat tuntua hyvin pieniltä ja hyvin arkisilta, mutta ne huomataan.
koska Jumala näkee meidän työmme ja hän maksaa meille palkan tehdystä työstä. Vaikka Tuomas Gerd haavoittui 3 kertaa sodan aikana, hän palasi aina takaisin rintamalle. Hän ymmärsi, että hänen täytyy jatkaa taistelua. Hänen paikkansa on siellä toisten keskellä. Hän palasi, rohkaiskoon hänen esimerkkinsä meitäkin. Jos me olemme haavoittuneet, hoidetaan itsemme kuntoon Jumalan edessä ja palataan sitten takaisin Jumalan taistelurintamalle. Siellä on meidän paikkamme ja siellä meitä jo odotetaan. Kun ajatellaan taistelutilannetta, on hyvin tärkeää, että jokainen täyttää sen oman paikkansa siinä taistelussa. Ei sotatilanteessa voi ruveta sooloilemaan. Eikä siellä voi ruveta kitisemään ja valittamaan, että ei oikeastaan minä en tykkääkään tästä tykistöstä, minä haluaisin lähteä tuonne viestintähommiin. Ei, vaan sodassa on mentävä sinne, minne upseerit käskevät menemään. He tietävät, missä milloinkin väkeä tarvitaan, ja he osaavat myös antaa tarvittavan opastuksen. Sotilaan tehtävä on vain noudattaa käskyjä ja laittaa ne käytäntöön. Samalla tavalla meidän on asennoiduttava Jumalaa kohtaan. Hän on antanut meille sanansa, jota meidän tulee noudattaa. Jumala tietää, mikä on meille paras palvelupaikka, ja hän lähettää meidät juuri sinne. Meidän tehtävämme on kuunnella hänen ääntään ja täyttää hänen tahtoaan. Ei Jeesuskaan tullut täyttämään omaa tahtoaan, vaan isän tahtoa. Vaikka hän tiesi sen tuovan hänelle tuskaa, kärsimystä, hän alistui siihen. Ja juuri tämän kuuliaisuuden vuoksi hänet on korkealle korotettu halki ikuisuuden. Filippiläiskirje 2, jakeesta 8 sanotaan Jeesuksesta. Hän nöyryytti itsensä ja oli kuuliainen kuolemaan asti, aina ristin kuolemaan asti. Sen tähden Jumala onkin korottanut hänet korkealle ja antanut hänelle nimen, kaikkia muita nimiä korkeamman. Hän on se todellinen sankari seurakuntansa keskellä, mutta hän on sankari myöskin koko ihmiskunnan keskellä, koska jokaisen ihmisen tulee eräänä päivänä polvistua Jeesuksen eteen ja tunnustaa Isän Jumalan kunniaksi, että Jeesus on Herra. Se tulee myöskin meidän eteemme, mutta senhän me teemme mielellämme. Onhan Jeesus meidän oma vapahtajamme. Eräs merkittävimmistä sankariteoista Raamatun lehdillä on mielestäni liittyy Jeesuksen äitiin, Mariaan. Kun Maria kuuli enkeli Gabrielilta Jumalan suunnitelman omalle kohdalleen, hän ei kapinoinut, vaan hän sanoi nöyrästi, Luukas 1:38, minä olen Herran palvelijatar, tapahtukoon minulle sanasi mukaan. Tämä suostuminen Jumalan tahtoon muutti hänen elämänsä suunnan. Jumalan suunnitelma varmasti toi hänen eteensä elämänsä häpeää, ahdistusta, sydämen tuskaa, epävarmuutta. Mutta hänen antautumisensa kautta Jumalan suuri suunnitelma pääsi toteutumaan ihmiskunnan keskellä. Ja tätä suurta suunnitelmaa Jumala haluaa toteuttaa myöskin meidän kauttamme tänä aikana, jos me vain antaudumme siihen Marian lailla nöyrästi. Myös meidän oma aikamme tuntee monia sankareita, Jumalan sankareita. Otan nyt yhden esimerkin tästä meidän omasta helluntai-yhteisömme keskeltä. Vuonna 1984 lääkäri Vilho Kivikangas sai kuulla, että Etiopian nälänhätä on ajanut 5 miljoonaa etiopialaista nälkäkuoleman partaalle. Ja erityisesti siellä Kundin vuoristoalueen kylmyydessä ruokaa etsivät lapsiperheet kärsivät hyytävässä kylmyydessä. He yrittivät löytää jotain lämmintä peittoa ylleen yön ajaksi kylmyydessä, mutta sitä ei vaan yksinkertaisesti ollut olemassa siellä alueella, mitään lämmintä.
Arvioitiin, että joka yö 200-300 ihmistä, pääasiassa lapsia, kuoli kylmyyteen siellä. Kun Ville kuuli tämän, hän alkoi toimia. Hän tiesi, että Suomessa on eräässä varastossa 40 000 katastrofihuopaa valmiina. Ja hän käynnisti muutaman LKA:n veljen kanssa avustusoperaation Etiopiaan. Ja koska huopien viemiseen tarvittiin myöskin lentokone, hän vuokrasi sellaisen Finnairilta. Lennon hinta oli 420 000 markkaa. Ja koska rahoja ei ollut vielä tullut Suomen valtiolta, Ville laittoi peliin oman omakotitalonsa osakekirjat pantiksi siltä sen takuudeksi, että koneen vuokra varmasti saadaan maksettua. Tämän avustusoperaation kautta 40 000 ihmistä sai välittömästi suojan yön kylmyyteen. Seuraavina öinä kuolleiden lukumäärä putosi radikaalisti noin sadasosaan aiemmasta, ja lasten paleltumiskuolemat loppuivat lähes kokonaan. Tämä Vilho Kivikangas toimitti lääkeapua suuria määriä myös Venäjälle, Pohjois-Koreaan ja Mongoliaan. Ei mikään ihme, että kansainvälinen Time-lehti valitsi hänet eurooppalaiseksi sankariksi, ja myös Suomen valtio myönti hänelle lääkintäneuvoksen arvonimen. Toinen esimerkki meidän ajastamme tulee Mongoliasta, jossa ajatelkaa vuoteen 1987 mennessä ei tiettävästi ollut yhtään kristittyä. Mutta sinne matkusti eräs suomalainen nainen, toimittaja Irja Halas, omaa sukua Uimonen. Jumalan avulla hän voitti 3 ihmistä Jeesukselle ja kastoi heidät. Näin sai alkunsa Mongolian ensimmäinen kristillinen seurakunta. Se oli myös alku koko kansakunnan laajuiselle herätykselle. Irja Halasista tuli Jumalan sankari, koska hän toteutti Jumalan kutsua ja aikataulua omassa elämässään. Joskus kuitenkin tämänkaltaiset kertomukset, ne saattavat vain latistaa meitä, vaikka niiden pitäisi innostaa meitä. Latistuminen tapahtuu ehkä siksi, koska sitten me alamme ajatella, että ei minusta ole tuollaiseksi sankariksi. Minä olen vain tällainen tavallinen Herran palvelija. Mutta älä pelästy tuota tunnetta, jos sinulla on se. Se voi olla kenellä vaan ole valmiina silloin, kun Herra kutsuu sinua ja Herra tarvitsee sinua. Koska tämän saman tunteen tunsi myös Vanhan testamentin Gideon. Hän koki itsensä ja sukunsa aivan liian vähäpätöiseksi, mutta Herran enkeli kutsui häntä jo nimellä sotaurho, sotasankari, ja puhutteli häntä sillä nimellä. Voitko sinäkin ajatella veljestäsi ja sisarestasi seurakunnassa? Hän on Jumalan sotasankari, Jumalan sotaurho. Myös Daavid oli niin vähäpätöinen, että ei hänen oma perheensä edes noteerannut häntä miksikään. Mutta Jumala näki Daavidin sydämeen, ja Jumala nosti Daavidin ja teki hänestä Israelin yhden maineikkaimmista kuninkaista. Minä uskon, että jokainen meistä voi kasvaa Jumalan sankariksi siinä omassa elinpiirissään. Ja meidän tulee olla valmiita silloin, kun Herra tarvitsee meitä. Te muistatte, kun Jeesus ratsasti aasilla Jerusalemiin. Jeesus sanoi, että menkää sinne ja sinne. Jos joku kysyy, miksi te otatte, sanokaa, Herra tarvitsee sitä. Ja jos Herra kerran pystyy käyttämään Aasiakin ja tarvitsee Aasiakin, kyllä hän voi käyttää meitäkin, luomiansa ihmisiä, kunhan me vain olemme valmiina silloin, kun Herra tarvitsee meitä. Herran sankarit kasvavat poikkeusolojen keskellä. Nyt me elämme hyvin poikkeuksellista aikaa, niin kuin tiedämme. Ja nyt koronapandemia on tullut lähelle myöskin tänne Lahtea. Ja kun tuossa laskin, niin itsekin minulla on ainakin 7 tuttua, joiden elämään koronavirukseen sairastuminen on tullut yllättäen.
Se on tuonut lisähuolta ja murhetta. Rukoilen päivittäin heidän puolestaan nopeaa tervehtymistä. Mutta laajasti ajateltuna, uskovien on kuitenkin hyvä ymmärtää, että koko maanpäällinen elämämme on tietyllä tavalla poikkeusaikaa. Poikkeusaikoina vallitsee poikkeusolojen säännöt. Nyt ei ole sellainen aika, että voisimme tyynesti katsoa sivusta, kuinkahan maailman käy ja mitenköhän meidän käy. Vaan nyt on työn aika ja nyt on se taistelun aika, josta Raamattu puhuu. Rauhan aika tulee, mutta se tulee myöhemmin. Vasta taivaassa me pääsemme lopullisesti eroon ja rauhaan. Me pääsemme taistelusta vapaaksi vasta perillä taivaassa. Ja vasta taivaassa meille annettu lähetystehtävä on viimeinkin viety päätökseen. Siihen asti meidän tulee jatkaa sitä työtä. Ja nyt kun me elämme näitä poikkeusaikoja, niin on tärkeää löytää tässä sotarintamassa oma paikkamme yhteisessä työssä. Niin kuin tiedämme, ihminen ei voi olla kahdessa paikassa samaan aikaan. Se muistuttaa meitä, tämän yksinkertainen totuus, keskittymään niihin tehtäviin, jotka olemme Jumalalta saaneet. Ja kun tiedämme, mikä Jumalan tehtävä hän on minulle antanut, meidän tulee keskittyä siihen työhön, eikä pidä säntäillä paikasta toiseen ja tilaisuudesta toiseen. On kuitenkin huomattava, että Jumala antaa meille erilaisia tehtäviä. Hän ottaa huomioon meidän ikämme ja meidän ulkonaiset olosuhteemme ja elintilamme. Jos me olemme vielä poikasia, ei Jumala silloin vielä lähetä meitä lähetyslentäjäksi. Mutta hän saattaa puhua meille jo tulevaisuudesta lähetyslentäjänä. Tai jos olemme jo ysikymppisiä, niin tuskin hän valitsee ja lähettää meitä johtamaan kävellen tehtäviä aktiomatkoja Himalajan vuoristoon. Mutta Jumalalle on kuitenkin sekin mahdollista. Täytyy jättää siihen mahdollisuus. Jumala johdattaa jokaiseen elämänvaiheeseen mahdollisuuksia palvella häntä eri tavoin. Meidän tehtävämme on antautua hänen palvelukseensa. Jokaiseen elämänvaiheeseen liittyy myös omat taistelunsa. Niitä taisteluja käyvät nuoret, keskikäiset ja vanhemmat kukin omalla kohdallaan. Mutta taisteluiden kautta Jumala kasvattaa kansansa. Hän kasvattaa ja valmistaa meitä kohti ikuisuutta. Paavali kirjoitti tästä päämäärästä, ikuisesta päämäärästä, johon hän oli matkalla. Hän kirjoitti tutut sanat Filippiläiskirjeen luvussa 3 jakeesta 13. Veljet, minä en katso sitä vielä saavuttaneeni. Yhden minä kuitenkin teen, unhottaen sen, mikä on takana. Ja kurottautuen sitä kohti, mikä on edessä, minä riennän kohti päämäärää, saadakseni voittopalkinnon, jonka omistamiseen Jumala on minut kutsunut taivaallisella kutsulla Kristuksessa Jeesuksessa. Paavali oli tullut elämässään siihen vaiheeseen, että nyt oli tärkeää keskittyä vain olennaisiin asioihin. Hän ymmärsi, ettei taaksepäin ei kannata katsoa. Menneisiin voittoihin ei voi turvata, eikä tappioihin saa jäädä kiinni. On vain edettävä uskossa eteenpäin kohti päämäärää. Hän ymmärsi, että kaikki muut asiat on nyt laitettava pois, että hän pääsisi etenemään voimakkaasti kohti päämäärää, johon Jumala oli hänet kutsunut. Nykyisenä aikana, mitä elämme, on erittäin tärkeää oppia erottamaan tärkeät asiat ei-tärkeistä tai ei niin tärkeistä asioista. Vaihtoehtoja on niin paljon, että niitä on pakko itse oppia karsimaan ja rajoittamaan. Itse ajattelen, että ei ihmisen onneksi tarvitse seurata jokaista trendiä tai viimeistä muotivillitystä. Eikä ole pakko olla yötä päivää aktiivinen somessa tai olla kaikkien tavoitettavissa aina. Olen myös oppinut, ettei minun tarvitse lähteä mukaan jokaiseen sotaan,
joita ympärillämme käy. On kyllä hyvä rukoillen kuulostella koko ajan ja oppia tuntemaan tämä aika, jossa me elämme. Mutta ei minun onneksi tarvitse myöskään joka asiaan ottaa kantaa. Ja hyvä uutinen on se, että kenenkään ei tarvitse yksin yrittää pelastaa koko maailmaa. Riittää, kun hoidamme niitä tehtäviä, jotka olemme Jeesukselta saaneet, ja keskitymme niihin. Niissä on tekemistä aivan riittävästi ja tarpeeksi. Rohkaisen sinuakin keskittymään Jeesukselta saamiinsi asioihin ja tehtäviin ja laittamaan pois kaikki ne, mitä tämä yhteiskunta sinulle yrittää syöttää tai toiset ihmiset yrittävät sinulle syöttää. Palvele Herraa ilolla niissä tehtävissä, mihin hän on sinut kutsunut. Eräs tärkeä asia, joka valmistaa meitä sankaruuteen, on se, että me pysymme yhdessä. Sota käydään yhdessä toisten kanssa. Ei kukaan voi taistella yksin tai ainakaan voittaa yksin tai edes pienessä ryhmässä. Sodassa tarvitaan jokaista, sodassa tarvitaan koko seurakuntaa. Tarvitaan ihmisiä eturintamalla ja tarvitaan ihmisiä taustajoukoissa. Taustajoukkojen tehtävä on tarjota riittävät tukitoimet. Niiden kautta meitä huolletaan, varustetaan ja vahvistetaan. Niitä tehtäviä varten Jumala on suunnitellut seurakunnan, johon me saamme kuulua. Täällä meitä hoidetaan, meitä varustetaan ja meidät jälleen lähetetään eteenpäin tähän maailmaan. Meidän taistelutantereemme ei ole täällä seurakunnan keskellä, tai ainakaan se ei saisi olla täällä seurakunnan keskellä. Meidän taistelutantereemme on maailman ihmisten keskellä tässä kaupungissa ja maailman ääriin saakka. Meidät on kutsuttu menemään ulos maailman keskelle, viemään hyvää sanomaa ja elämään todeksi Jumalan valtakuntaa tässä ajassa. Ensimmäisestä seurakunnasta kerrotaan tutut sanat. Apostolien teot, luku 2, jakeesta 41. Ne, jotka ottivat Pietarin sanat vastaan, kastettiin. Ja sitten jatketaan vähän myöhemmin. He pysyivät apostolien opetuksessa, keskinäisessä yhteydessä, leivän murtamisessa ja rukouksissa. Hyvä kuulijan, jos sinä et ole vielä ottanut vastaan Jumalan sanaa, avaa tänään sydämesi elämäsi vapahtajalle, Jeesukselle. Ja kun olet tullut uskoon, ota sinäkin kaste viipymättä. Se on Jumalan tahto sinuun nähden. Sitten rohkaisen sinua ajattelemaan seurakunnasta Jumalan näkökulmalta. Älä ajattele sitä ihmisten näkökulmalta, kun siellä on sellaisia ja sellaisia ihmisiä. Vaan ajattele, että seurakunta on Jumalan suunnitelma sinun elämääsi varten, sinun parhaaksesi. Pysy siis koko elämäsi ajan. Tee päätös, minä haluan pysyä elämäni ajan uskovien yhteydessä, saada opetusta seurakunnan keskellä. Haluan pysyä rukouksissa ja ehtoollisen vietossa. Tavalla tai toisella haluat sitoutua näihin koko elämäsi ajan. Tänäänkin me saamme yhdessä viettää ehtoollista, tosin nyt tänään tällä lailla etänä. Saamme näin noudattaa Herran asettamaa säädöstä meidän parhaaksemme. Sinun tekosi saattavat näyttää tosi arkisilta ja tosi tavallisilta, mutta jos ne ovat Jumalan synnyttämiä tekoja sinun elämässäsi, ne ovat juuri niitä sinun sankaritekojasi. Iloitse niistä. Niiden arvo nousee eräänä päivänä esiin ja ne huomataan, koska Jumala maksaa sinulle ihanan palkan jokaisesta hyvästä työstä, minkä olet hänelle tehnyt. Ja ihan kertaukseksi, Jumalan sankariksi kasvetaan sodan keskellä. Ei siellä sivusta seuraamalla, siellä ei kasveta sankariksi. Jumalan sankariksi kasvetaan silloin, kun sotamiehiä tarvitaan. Silloin pitää olla mukana. Jumalan sankariksi kasvetaan tänään, kun annamme itsemme Jumalan käyttöön.
Jos sinä haluat olla Jumalan sankari tai haluat kasvaa sellaiseksi, sinä siellä kotona, voit nostaa kätesi Jumalalle merkiksi. Minä haluan olla sinun sankarisi, tehdä sinun tekojasi omassa elämässäni. Tee minusta, Herra, sinun sotasankarisi. Käytä minua sinun työssäsi, auta minua tekemään tekoja, jotka miellyttävät sinua, joilla saan palvella sinua. Jumala siunatkoon sinua tänään sinun taisteluitesi keskellä. Johtakoon matkaasi eteenpäin kohti lopullista päämäärää, voittopalkintoa. Aamen.